Moi ja tervetuloa uuden tämänvuotisen jouluvlogin pariin. Ja tällä hetkellä mä oon mummilla ja papalla yötä, koska tästä on tullut mun jouluperinne. Tää on mun jouluperinne, eli mä oon joka vuosi ollut täällä yötä. Ja nyt mä oon 3. kertaa, jos mä oikein muistan, niin 3. kertaa täällä niinku peräkkäin yötä. Mä viime vuonna olin ja sitten sitä viime vuonna kans, jos nyt oikein muistan. Tänään on siis 23. päivä joulukuuta. Huomenna on jouluaatto. Tässä on mun kello. Kello on ton verran, elikkä... Mitä vitsiä? Onks se kohta 2? Mitä? Oho. Malta kello jotakin 1. Mut nojaa. Siis täällä on kuuma, koska mulla on tää... On aika yllättävän paksu tää joulupaita. Ja sitten mulla on tää tonttulakki. Ja sitten tää Stranger Things. Stranger Things housut. Siis nää Stranger Things huppareja tai housut, niin ne on todella lämpimiä. Ja ehkä vähän liiankin lämpimiä. Siis mä en periaatteessa tarvitse mitään välihousuja esimerkiksi. Tai mitään muuta. Mulla tulee niin herkästi kuuma. Mutta siis tässä on mun tämän päivän outfit. Mikä Baby Yoda paita. Tässä lukee Joy. Ja sitten tässä muistaakseni lukee Happy Earth Day. Ei luekaan, mutta tässä lukee Go. Eiku To The Galaxy. Joo. Ja tässä on Mandalorian ja kaikilla saa Baby Yodia ja joo. Olkipukkeja. Ja Santaparki. Joo, tonttulakki. Tää on mulla ollut joka vuosi päässä. Tää on mun aina tonttulakki. Mä voisin nyt näyttää teille tän setupin, että mitä täällä on täällä huoneessa, siis niinku minun tavaroita. Ei toki mummi ja papan tavaroita. Siis joo. Okei, eli ensimmäiseksi täältä bongatte varmaan tän mun DJ-kirjan. Tää on ihan pirun hyvä. Siis mä oon lukenut tätä ja mä oon oppinut todella paljon. Ja niin. Sitten täällä on muita, jotka ei oo mun. Ja sitten tässä on mun puhelinkuori. Ja sitten tässä on mun JBL-kääri, jos mä aion kuulla joulumusiikkia. Sitten tässä on Procasterin kuulokkeet, koska mä kuuntelen aina musiikkia, kun ollaan matkalla hauvoille. Nämä on parhaimmat kuulokkeet, mitä mulla on ikinä ollut, nämä Procaster. Mutta sit se on vaan niin todella ärsyttävää näissä, kun nämä ei pysy kunnolla korvissa. Siis ne ei oikeesti pysy niinku kunnolla korvista, siis näissä on todella hyvä äänenlaatu ja sitten näissä on sellainen mahtava bassoboosti, mitä mä oon toivonut kuulokkeessa olevan silloin, kun mä eka kertaa ostin nää. Tää on mun toinen tällainen, koska silloin kun mä ostin ekaa kertaa tän, kun mun yksi luokkalainen kehuu näitä todella kovasti, niin meikä sitten päätti, että no miksei. Niin meikä testas, no sillä oli Black Friday, tämä maksoi 20, niin meikä sitten päätti ostaa sen. Ja mä tykästyin näihin heti. Sitten nämä meni noin 1,5 vuoden jälkeen rikki. Siis niinku näistä ei kulunut kummastakaan enää yhtään mitään. Niin sit mä vaihoin uusiin. Mutta sit mä otin vaan Procaster Prot, jotka on vähän kalliimmat. Mutta pakko kyllä myötä, että ne on huonommat kuin nämä. Koska niistä niiden elinikä oli lyhyempi. Niillä taisi olla muistaakseni 1,5 vuotta. Ne toimii vaan 1,5 vuoden ajan, eikä ne toiminut enää sen jälkeen. Tai siis toimi ne, mutta... Niin, se äänibalanssi vähän niinku kusi, että se meni niinku toiselle puolelle. Sitä piti niinku aina iPhoneissa niinku säätää sitä aina, sitä äänibalanssia. Se oli ärsyttävää. Ja sit mä ostin nämä ja... So far so good. Ei mitään ongelmaa ole vielä näissä ainakaan. Ja toivottavasti ei tule. Ei ainakaan pitäisi olla vielä vuoteen ainakaan. Tai 1,5 vuoteen ainakaan. Sitten tässä on mun pleikkari. 3 ohjainta, jos Markus tulee tänne
tuskin, kun se lähtee isälle viettää jouluaattoa. Niin tässä on kaikki ohjaajat, sininen, valkoinen ja musta. Jaa. Sitten. Täällä on mun kassi. Täällä on kaikenlaista. Täällä on rushhouria, täällä on laturimia ja sitten täällä on JBL-kuulokkeet. Mä tarvitsin uudet, koska ne on ihan rikki sitten. 3 bokseria. Ja joo, kyllä ton Stranger Things. 3 bokseria, koska viime vuonna mä paskoin housu, kun mä jännittin niin hirveästi. Mä en kerennyt vessaan. Ja joo, ei siitä se enempää. Se täällä pöydällä on Apple-kuulokkeet. Tiedätte varmaan mitä näyttää. Ja sitten täällä on mun DJ-setup. Mä en nyt viittaa, ei löytynyt paikkaa tälle näin, niin meikä ei sitten siirtänyt. Mutta en tätä ihan coolille, että toki kyllä tätä ehkä pikkasen voi siirtää tänne päin, mutta ei niin hirveästi, koska tää tippuu tää koko höskä sitten. Joo, niin tippuu. Niin, tässä on DJ-pöytä. DJ-setup. Sitten mä unohin powerbankin kotiin, josta niitä ohjaan saa virtaa. Unohin sen kotiin. Niin onneksi mulla oli tällainen laturin pää. Ja sitten tässä on sillä paikka tosiaan. Tää on pleikkarille tuo paikka, mutta mä otan sen sitten irti, kun mä en pelaa. Mutta joo. Sitten tässä on sille standi. Tässä näin. Ja tässä on aika. Mä haluan ottaa selvää, että paljon tää on. Olisiko minuutti? Olisiko tässä minuutti? Voisi olla. Mut siis joo. Siinä oli huisaakeli. Mistä sitten se saa tehdä? Elikkä siinä oli tää setuppi. Tässä on Kinuskin, elikkä Markuksen kohdan paikka. Ja joo, siinä oli mun setuppi. Joo, so far so good. Meikä tuli tänne Abattiaralla 30 minuuttia sitten. Tosiaan, mä voin näyttää vaikka mun outfitin nyt. Elikkä tässä on mun outfitti. Joulusukat, tällaiset komiat sukat on ja sitten Stranger Things housut. Ja sitten tosiaan tää Yoda paita ja mitkä bokserit mulla on. Näköjään Stranger Things. Joo. Mä oon Stranger Things possu. Siis funny. Pikkasen kun tää mun puhelin ylikuumenee. Mutta mä voisin itse asiassa nyt alkaa pelaamaan. Joo, mä alan pelaamaan Fortnitea, mä tein joulumasin. Mun mulla on käytössä tuossa pleikkarilla niin sellainen voice mode, eli kun mä sanon vaikka pleikkarille, että käynnisty, niin se käynnistyy. Joten PS4. Start the PS4. Oh, se toimi! Kattokaa! Se toimi! Joo, tänne näkyy Simpsoni. Joo, nähdään myöhemmin päivällä. Joo. Mä aukasin ikkunan, tällä siis ihan hemmetin kuuma. Fortnite. Hyi saakka. Mitä? Täällä on Star Wars-juttuja. Han Solo ja Leia Organa. Aina uusia. Eiku hää? Chapter 3. Nyt on chapter 4. Joo. Oh. Joo, näyttää ihan Harrison Fordilta. Joo, okei, on tää uusi. En mä oon nähnyt tällaista Millennium Falcon backpackia. Sitten Leia Organa. Muistuttaa se vähän Carrie Fisheria. Ja sitten R2-D2. Mikä tämä on? Joku sniper piste? Ei varmaan muuten ole. Eiku onko? Electrostaff. Ei mitään hajua mikä tuo on. No siis tämä on melkein samanlainen. Joo, tuo aika iso alennus. Ja sitten Luke Skywalker. Kyllä tääkin vähän näyttää Mark Hamilliltä. Ai niin, mulla on tää backpacki.
training remote. Ne on ärsyttäviä oikeesti, ne on ärsyttäviä. Koska mulla on sellainen Star Wars VR-peliä, jossa... Ne on oikeesti aika ärsyttäviä. Tai no ei, okei, no ei. Ne on vaan sellainen, jotka ampuu niinku sua. Siinä pelissä kans. Tämä mä oon ehkä sattunut joskus nähdä. Okei, tää on aika cool. Tää on muuten aika cool. Mä muuten haluan ton. No tää on kyllä ainakin sniperi, mutta miksi Luke Skywalkerilla on tällainen, koska ihan Luke Skywalkerilla on mitään sniperi mun muistaakseni. Ai niin, täällä on, ai täällä on lisää. Ei oo tarpeeksi V-bukseja. Kyllä mä saattaisin muuten ostaa ehkä tän. Ai niin, näillä on toinen muotakin. Joo. Joo, tässä on musta kiinni. Minä avaan tää lahjapaketit. Täältä on kaikki avattu. Paitsi tämä. Mä tykkään aina tehdä sille, että mä aina avaan pienimmän. Mä aina avaan jouluna pienimmän. Niin avataan tämä. Mä aloitan aina pienimmästä, että niin se isoin yllätys jää sitten viimeiseksi. Aika cool. Aika cool. Sitten täällä oli näköjään, että pystyy vielä yhden aukaseen. Hei, hetkinen, mihin se meni? Tän tämä vielä. Mitäs täältä tulee? Skinny, please. Skinny, please. No ei paha. Siinä oli Fortnite ja oma joulukalenteri. Nähdään seuraavassa klipissä. Mä voitin tästä kasinoviilistä tän auton. Kattokaa tuolla noin. Yes, ajetta Porsche. Nice. Alright, mä kävin just suihkussa. Mahtavan lämpimessä suihkussa. Koska se on yksi tää juttu, että miten mä saan unen päästä kiinni nyt tänä yönä. Meikä on kerännyt tähän päivään sellaisia, ja siis tähän yöhön sellaisia asioita ja tapoja, että miten mä saisin unen päästä kiinni helpommin. Esimerkiksi, että mä en tänään juo kahvia, mä luen kirjaa ennen nukkumaan menoa, mä lopetan pelaamisen avaat 12, tai parempi jos 11, tai sitten jos olla 11, kun mä lopetan. Elikkä ihan noin tunnin päästä kello on nyt. Kello on nyt yli 20:10. Ja sitten mä käyn tosiaan lämpimässä suihkussa. Ja sitten alan katsoa ASMR-videot. Ja sitten mä kävin lenkillä. Että mä rauhoittuisin. Niin. Ainakin mulla on paljon paremmat chanssit nukahtaa tai saada unen päästä kiinni aikaisemmin kuin mitä viime vuonna. Ja niin kuin silleen, ei se tarvi olla kuitenkaan niin kuin tälleen, että niin kuin heti, vaan että mä saisin sen tunnin aikana. Se olisi niin kuin todella hyvä juttu. Tai siis se olisi se tavoite, jos mä saisin niin kuin alle tunnin sisällä, noin tunnin sisällä unen päästä kiinni. Niin se olisi mahtava juttu. Ja joo. Mä julkaisen huomenna uuden joulubiisin. Se on julkaistu jo silloin, kun mä julkaisen tämän videon. Sen biisin nimi on Broken Jingle Bells Hardmas 3, suluissa Hardmas 3. Elikkä se on niinku Hardmas 3. Ja joo, mä annan sille kuitenkin nimeksi Broken Jingle Bells, koska se on niin teknobiisi.
ja hard ei oikein, hard on niinku hardstyle ja se ei oo hardstyle biisi. Mutta toi on kyllä parhaan joulubiisin, mitä mä oon koskaan tehnyt, että mä oon siihen käyttänyt eniten aikaa. Siis joo. Niin, joo, eikä siinä nähdään jossain vaiheessa tänään vielä. Oi joo, mä olin eka. Ei saakeli. Olin eka. Siis tuolla oli muutenkin pelejä, mutta nää kaikki vaan liivas. Get wrecked. Sama matse uudestaan, mikä viime vuonna tähän samaan aikaan. Nyt on aamu. Kello on 8:20 aamulla. Ja mä nukuin vähän liian turhan myöhään. Mun piti herätä tasan 7:00, mutta mä heräsinkin 7:30. Siis se on vaan 30 minuuttia, että sinänsä. Olisin mä vahingossa voinut nukkuakin pitempää, mut siis meikä saa unen päästä kiinni niinku, siis nää kaikki mitä mä oon tehnyt tän asian eteen, että mä saan unen päästä kiinni, niin ne toimi. Niin mä sain niinku sen heti ensimmäisen 5 minuutin aikana sitten unen päästä kiinni. Ja siis oh my god, siis tää toimi. Nyt sitten vaan 2 viimeistä asiaa, mitä mä toivon tälle joululle, on se, että syön enemmän jouluruokaa, koska mä yleensä aina jännittää joulu. Niin ui jumaa! Ei oo tot! Ei saakeli! Elskyjä tiukkoja joulun tähti. Tuo on yksi parhaimmista jouluanimaatioista, mitä mä oon ikinä kattonut. Tai siis se Helskyn tarina. Mut siis tämäkin on todella hyvä. Mutta joo. Tänne on iso päivä muutenkin, koska ensimmäinen biisi Bad Resistance-albumista julkaistaan tänään. Se on varmaan sen albumin viimeinen biisi, koska se on joulubiisi. Niin se julkaistaan silloin. Tai siis niin, se on siksi viimeisenä. Mut siis joo. Ja tosiaan, mitä mun piti sanoa? Mä unohin. Elikkä ainoastaan tämä toivo on se, että mua ei jännitä niin hirveästi, että mä pystyn syömään sitä jouluruokaa vähän enemmän kuin mitä mä yleensä syön. Ja sitten, että tästä tulisi hyvä joulu. Parainta olisi, jos tästä tulisi maailman parhaan joulu. Niin kuin aina joka vuosi mulle on, aina joka vuosi on ollutkin. Mut siis tällä hetkellä on ollut aika tunnelmallista, että näyttää hyvälle tää
näyttää hyvälle tää joulu näyttää ihan hyvälle. Tästä saattaa tulla ihan hirveän hyvä. Mut siis no, mäpä kerron mitä me tehdään nyt tänä päivänä. Elikkä äiti ja iskä tulee hakkeen mua about-tiarallaa joskus 9-10 aika, elikkä noin parin tunnin sisällä. Ehkä tunnin, koska ne haluais kerätä kattoa joulurauhan julistusta. Ja me käydään hautausmailla ja äiti sanoi, että kestää useampi tunti, kun käydään niillä kaikilla hautuumailla. Niin. Ulkona on vielä noin, joo, ulkona on vielä säkkipimeää. Joo. Niin, sitten kun ollaan käyty hautuumaalle, niin tullaan tänne kotiin. Siis mä, samalla kun me ajetaan sinne hautuumaalle, niin mulla on ne jouluperinnönä ollut, että mä kuuntelen musiikkia. Tai siis mä kuuntelen Tanini Hardwellin konsertin Ultra Miami 2017, koska mä silloin 2017 vuonna kuuntelin jouluna sitä konserttia, kun me ajettiin hautuumaille, niin se oli jotenkin niin, se oli jotenkin niin kuin jäänyt mieleen ja niin ikimuistoinen, niin sitten on tullut mun jouluperinne, että mä kuuntelen sen täysin saman. Ja sitten kun tullaan kotiin, katsotaan se joulurahajulistus, sitten käydään joulusaunassa. Sitten viimeistellään joulusiivouksia. Ja sitten tulee vieraat syyään. Vietetään vähän aikaa. Sitten aletaan avaamaan jo lahjoja. Ja niin sitten niin en nyt mitenkään sanoa, että leikitään niillä lahjoilla, vaan niinku niin, syödään niitä herkkuja, mitä me saadaan joululahjaksi ja sitten niin, ja sitten on jo ilta, silloin varmaan 9 kello illalla ja vieraat on lähtenyt jo varmaan, ne varmaan lähtee heti 6:00 tai 7:00 ja sitten elikkä mummi ja pappa tulee meille. Sitten pitää mennä varmaan nukkumaankin jo. Ja sitten huomenna me mennään mummulle ja ukille. Ja sinne tulee J ja V. Ei kai siinä. Nyt mä saan juoda kahvia, niin mä oon nyt vähän enemmän hereillä. Meikä tosiaan teki ne kaikki, mitä mun piti tehdä. Eli kävi suihkussa, käti lenkillä. Katon ASMR-videota ja niin jne. Mä luin kirjaa 45 minuuttia joskus, oliko se 1 aikaan? Ei, vaan 11 aikaa. Sitten noin 12 mä alkoin jo katsoa ASMR-videoita. Niitä mä katsoin about 15 minuuttia, kunnes mä sen 15 minuutin aikana rauhoituin aika hyvin. Ja sitten siinä vaiheessa, kun mä lopetin, niin mä lopetin siksi, koska mä tunsin, että nyt mua väsyttää. Että nyt mä voisin kokeilla, että jos mä en saa unenpäästä kiinni vähän aikaan, niin sitten mä voin katsoa lisää. Ja ne toimi, nämä kaikki yhdessä toimi. Mä kävin lämpimässä suihkussa, koska mulla on levottomat jalat, niin kuin mun papalla. Se on oikeasti aika ärsyttävää. Ja ne tulee aina illalla, kun on menossa nukkumaan. Niin se on oikeasti todella ärsyttävää. Niin mä jostakin olen lukenut, tai siis TikTokissa näin, sellaisen artikkeli, jossa oli, että se ei ollut artikkeli, vaan se oli joku, no niin, kuitenkin se TikTokissa luki, että mitä eroja kylmällä ja lämpimällä suihkulla on, niin siinä, muistaakseni siinä lämpimän suihkun kohdalla olisi, että sun lihakset rauhoittuu, niin
me ei ota sitä ajatella, että sehän on melkein, sehän, eikö se ole sama asia, että kun olisi levottomat jalat. Mä vielä yritin tsekata sitä TikTokia, että oliko se kylmä suihku vai lämmin suihku, jolloin mun lihakset rauhoittuu. Mutta kun mä en löytänyt sitä TikTokia, mä muistelin, että mä savetin sen, mutta en mä pistänyt sitä favorittiin, unohi. Mutta siis joo, ei kai siinä. Mä jatkan tätä kattomista. Hyvää joulua kaikille. Nythän ei ole varmaan enää joulu, kun mä julkaisen tämän, mutta no, hyvää joulua kuitenkin kaikille. Ja mä jatkan tätä hersky ja tiukun joulutähteen kattomista. Ja joo, nähdään myöhemmin tänä päivänä. Päivän ensimmäinen suklaakonvehti. Moi, nyt me lähdetään hautuumaalle ja... Joo. Ja mä saan just uuden kameran joululahjaksi mummilta. No niin, nyt ollaan käyty haulla ja nyt me lähdetään kotiin. No ja musiikkia on kuullut varmaan puoli tuntia. Joo, eikä siinä nähdä kotona. Netta saa joulukalenteriin. Tässä näin. Tässä on joululahja. Tässä näin. Syö. Tiin. Näin sitten, en oo, nyt saa varmaan, nyt on meikän vuoro. Mitä? Oi joo! Eikö se ollutkaan Kismet? Ei se ollutkaan Kismet. Oho! Mä sain viime vuonna Kismetin siis. Oho! Tää oli yllätys. Kello on 1:20 minuutin päästä ja Vierat tulee 3:00. Vanhemmat tekee jouluruokaa. Meikä... En tiedä mitä mä teen. Ootan että mummi soittaa sitten akusta. Koska mä sain joululahjaksi kameran. Tai siis mummin vanhan kameran. Tai siis papan. Niin siihen se unohti ottaa sen laturikotelon mukaan. Niin tuossa ei ole akkua, niin mä en pysty kuvaamaan sille. Olisi kiva, jos saatais tähän video kuvaamatskua siltä kamerasta. Olisi kyllä tosi kiva. Mutta joo, ei kai siinä. Tähän jossain vaiheessa. Ja muuten, Broken Jingle Bells on nyt julki. Siis niinku nyt, kun mä kuvaan tätä. Se julkaistiin 12. Kun joulurohja lisättiin, itse haluu sitten. Mutta joo, ei kai siinä. Nähdään. Ei vittu, mä oon tyyden ihminen. Juu, sain tällasen vähän aikaisemman joululahja. Tää on käytetty, mutta ei mun mielestä sillä ole mitään väliä. Että tärkeää, että mulla on kamera. Mut sitten vaikka mummi unohti antaa ton laturin sille. Siis sen laturin päivällä ladataan sitä, niin kelukas se löytää se. It's Christmas. Christmas meal. Tää on kotikaljaa. Ei oikeastaan julmusta. Moi! Joulupukki on nyt käynyt. Ja joo. Otetaan. Ensimmäinen package. Mä tiedän jo mikä täällä on, niin sen takia mä aukasin tän ekran. Täällä on kalenteri. 2023.
kalenteri. Sitten avataan tää. Burger Kingin lahjakortti. Ei joku Finkino. Okei. Nyt lahjat on avattu ja niillä on leikitty ja niin pois päin. Niin kello on 23.41. Tuo on mahtavaa, kun tuo on tuo kello tuossa, siis tuo digitaali luku niin on isolla. Niin. Mä saan siis uuden digitaalikello, jos sä skippasit tähän kohtaan. Siis että mitä mä sain. Aloitetaan siitä, että mä sain tän kellon. Tässä on tää alusta, tässä tää on langaton laturi. Siis tässä on kello. Sitten tässä on päivämäärä. Ja sitten nuo asteikot. Ois parempi, jos tuo olisi niin kuin ulkotila, mutta se onkin mikään sisätila. Sitten mikrofoni. Juhlapöydän konvehti ja plektra. Mä en muuten esitellä tätä plektraa, mutta siis plektra. Mä sain tällaisen. Plektra. Sitten Avengers-pelin. Sitten Doctor Strange in the Multiverse of Madness. Moi. Sori, multa loppu puhelimesta tallennustilanne. Mä nyt kuvaan tällä mun kameralla, minkä mä sain. Elikkä tässä on kaikki, mitä mä sain. Pop-tartseja. Siis ne on ihan piru hyviä. Ottakaa, mä tarkennan. Pop-tarts. Sitten suklaakonvehteja. Ja sitten tää on mun vanha kello. Tässä on mun puhelin. Burger King lahjakortti, Dickies, sukat. Sitten Allsortseja, Dumlea ja tuossa on tuo kameran boksi ja Plektra ja tuossa on juhlapöydäkonehti, minkä mummi antoi mulle, kun mä olin siellä yökylässä. Mulla on tosiaan tällainen tarkennus-scroll-juttu. Sitten tää Marvel Avengers. Sitten tää IBL-mikki. Ja se ei tarkennakaan enää. Ja joo. Siinä oli kaikki. Ja sit se muki. Ottakaa, mä hain sen. En mä sittenkään näytettele, koska siellä on pimeä ja enkä mä osaa käyttää tätä, niin mä en sitä saa salaamaa pois. Mut siis joo. Moi! Mä en tiedä, kuinka hyvin mun ääni kuuluu. Nyt on 25. päivä joulukuuta. Ja tässä on tää mun kamera, minkä mä sain. Ja tää on Sony. A37K. Tää on 10 vuotta vanha. Ja joo, me lähetään mummulle ja ukille just niinku avattia rallaa. Ihan niinku noin tunnin päästä. Joo. Ei kai siinä. Mulla oli vähän ongelmia tän JBL-mikin kanssa, nimittäin siis tossa mun vanhassa mikissä oli tollanen ruuvi. Se näkyy täällä allalla. Ottakaa tätä näytön esiin, että mä itekin näen, että osoitan mä oikeeseen. Täällä. Tuolla noin. Sori, tää katkes. Tuossa noin näkyy. Ja joo. Minun piti sitä lainata.
yritin sitä laita sieltä vanhasta mikistä. Muuten mä en ole saanut sitä tähän kiinni, kun tässä on pieni ruuvi ja tuossa on iso ruuvi päätä se on mikissä. Niin se ei. Niin, joo. Mä en oikeesti tiedä, miksi tää katkeilee. Tää katkeilee siis vaan yhtäkkiä. Mut no jaa, nähään. Sitten mummulla ja okeilla. No niin, nyt me ollaan mummun luona. Ja nyt mä näytän, miten mä otin mukaan. Mä otin mukaan kitaran ja sille plektran. Sitten mä otin mun keyboardin. Te ette näe, mutta... keyboard. Sitten mä otin tälle kameralle toisen sellaisen. Toisen tällaisen. Kyllä te tiedätte, mikä tää on. Ja sitten mun vanhan mikin. Tän Trust GX. Tämän. Mä voisin itse asiassa nyt pistää tän mikrofonin tähän kiinni. Okei, nyt mitäs tää mikki toimii? Katsotaanpa. Toimiiko? Toivottavasti toimii. Sitten mulla on pleikkari. Marvel Avengers peli. Oho. Marvel Avengers peli. En oo vielä kerännyt pelaamaan. Ja sitten Multiverse of Madness, jonka mä katsoin eilen, oli ihan pirun hyvä ja mä oon katsonut sen ennenkin. Sitten pahoittelut tästä juosta, koska tää roikkuu tässä. Sitten mulla on tietokone, koska J ja V tulee tänne. PlayStation. Sitten standi tälle kameralle. Ja sitten DJ-ohjain. Ja joo. Ei kai siinä. Otin mä tosiaan muuta kameratarvikkeitakin. Tai siis niin kuin mä esittelinkin. Ja sitten tässä on tää, en tiedä onko tää joku varjojuttu. Ei kai siinä. Eikä se nähdään jossakin seuraavassa klipissä. Moi. Mulla vähän venähti tää kuvaaminen. Mä piti kuvata aaton aattona, mut mä en viittinyt, koska siellä oli vieraita. Mä en kuitenkaan viittinyt, muutenkin siellä oli koko ajan niin jotakin meteliä. Niin päivät vähän venyy ja nyt on 30. päivä joulukuuta, eli huomenna on viimeinen päivä joulukuuta, niin tää vähän venähti. Mut siis mä kuitenkin päätin, että jos mä kuvaisin vielä tää uuden vuoden teille, että Joo, mulla on tällainen pinsetti juttu tässä, tosi pyykkipoikka tässä kiinni, koska mä näytän tää mikrofonin sitä pidikettä, niin pahoittelut siitä. Siis joo, mä kuvaan tällä mun uudella kameralla. En tiedä, onko hyvä vai huono laatu, mutta no, tehän sen tiedätte. Mut joo, ei kai siinä. Mä oon näinä päivänä tehnyt uutta biisiä, pelannut. Ja enpä oikeastaan muuta. Toivena olisi, jos mä vielä miksaisin jossain vaiheessa tänään. Okei, jos mä aion miksata, pitää alkaa miksaamaan niinku nyt. Mut joo, ei kai siinä. Nähdään huomenna jossakin vaiheessa. Joo, moro.
Alright. Kello on nyt 6. Niin kuin näette. Kello on nyt 6. Pop-tartsit on syöty. Tai siis niitä on enää yksi jäljellä. Siis tää on aivan parasta. Siis no, tää on oikeesti ihan parasta. Ja siis tuo Marabone Aladdin, niin se on paskinta paskaa, siis ihan oikeesti. Mä en tykkää sitten niinku yhtään. Että tota, en suosittele todellakaan. Jos sä tykkäät siitä, niin respect, koska se on oikeasti ihan helvetin pahaa. Hei, nyt siellä paukkuu, meikä kuuli. Joo, joo, turpa kiinni. Ei ne ole raketteja. Eikä myöskään ohjuksia. Ulkona. Outside. Syty. Yes. Harry Potter. Harry Potter, mä poltan tää auto. Joo, moi. Kiitos kaikille, jotka olette kattanut tätä jouluvlogia. Ja musta tuntuu, että tämä jouluvlogi taitaa olla ehkä kaikista parhain, mitä mä oon koskaan tehnyt. Ja hei tyypit, noin 20 minuuttia enää jäljellä, että vuosi vaihtuu. Kello on 23.43. Elikkä
16 minuutin päästä vaihtuu vuosi. Ja kiitos kaikille oikeasti, jotka olette katsonut tätä mun jouluvlogia. Toivottavasti olette tykännyt. Ja toivottavasti toivottavasti te haluatte, että mä teen ensi vuonna samanlaisen. Siis kyllähän mä teen, mutta sitten, että haluatteko te, että mä julkaisen sen YouTubeen. Mut siis, kiitos kaikille ihan sikana. Ja mä pahoittelen, kun mä oon unohtanut kuvata lähipäivinä. Mut siis toivottavasti ootte tykännyt tästä ja niin poispäin. Mä vielä tässä kuvaan pieniä klippejä tästä vuodenvaihdosta. Ja joo, ei kai siinä. Nähdään ensi vuoden parissa. Ja sitten mä oon 17 vuotta. Ei herran jumala. Mulla on Stranger Things merchia päällä tässä joo, kiitos kaikille. Ja nähdään ensi vuonna. Se oli Niklas Vesälä täältä. Moro. Ja hyvää uutta vuotta ja hyvää joulua. Ja hei.